Mitä kaikkea tarvii tehdä aina niin kuin, ennen kuin saadaan auto käyntiin, näin niin kuin johtosarjojen sähköjen puolesta? No tämmöisessä tapauksessa, kun siellä on PDM ja känväylässä oleva näppis ja kaikki tämmöiset, niin ensiksi kerrotaan sille PDM:lle eli koriohjausmoduulille, että mitä minkäkin ulostulon perässä on. Että esimerkiksi kerrotaan, että tämän nastan perässä on puolat ja toisen perässä on suuttimet esimerkiksi, ja sitten kytketään niille niin kuin virta sillä lailla, että esimerkiksi ne voidaan laittaa samalla kytkeytymään virta, kun polttoainepumpulle tulee virta. Ja kaikki laitteet käydään periaatteessa samalla tavalla läpi, että niille tulee virta silloin, kun ne tarvitsee sen. Ja mä pystyn sen määrittämään sitten täysin, että missä kohtaa ne lähtee päälle. Ja sitten justiin, jos on napeilla kytkettäviä asioita, niin sitten kerrotaan, että mikä nappi tekee mitäkin. Ja sen jälkeen, kun saadaan virransyötöt kaikille laitteille kuntoon, niin sitten ruvetaan kertoa moottoriohjaukselle, että mitä sen tarvitsee tietää. Eli useimmiten siellä on kohtia, esimerkiksi moottori-iskutilavuus, suuttimien koko, ja sitten kerrotaan kaikki anturit, että mappianturi pitää kalibroida, että se tietää, että mikä se todellinen paine siellä imusarjassa on. Kaikki lämpöanturit kalibroidaan. Useimmiten suurimmassa osassa tapauksista ne anturit löytyy suoraan valikoista tai muuten suhteellisen helppo, että ne käytännössä valitaan valikosta, että mikä anturi siellä on. Mutta jokainen niistä pitää käydä joka tapauksessa yksi kerrallaankin läpi, että ne sitten näyttää myös oikein, koska jos anturitiedot on väärin, niin sitten kaikki säätäminen on turhaa, koska sitten kun sä korjaat myöhemmin sen anturitiedon, niin sen jälkeen pitäisi säätää kaikki uusiksi. Ja sitten tietysti yksi tärkeimmistähän on moottorin pyörimisnopeus ja se, että missä asennossa se kampiakseli on. Ja sitä varten on kampiakselilla esimerkiksi tässä meidän tapauksessa semmoinen triggeripyörä, jossa on periaatteessa 60 hammasta, mutta 2 niistä puuttuu. Ja niillä sitten tiedetään niillä 2 puuttuvalla, että missä kohtaa se esimerkiksi se ykkösen yläkuolakohta on. Ja sitten nokka-akseli anturoinnilla tiedetään se, että onko siellä 1 vai 6 tällä hetkellä työtahdissa, eli kummassa tapahtuu räjähdys. Niin. Se tiedetään suihkuttaa ja varsinkin antaa kipinä ainoastaan siihen sylinteriin, joka siellä tekee jotain. Kuulostaa hirveän helpolta, mutta kuitenkin tässä on nyt muutama ehto. Säkin taas vääntänyt että ei se ihan nips ja naps ole loppujen lopuksi. Joo, vaikka siinä on niin kun, periaatteessa homma on helppo, mutta siinä vaan on aika paljon tekemistä varsinkin tämmöisessä laajemmassa kokonaisuudessa, mikä tähänkin nyt sattui tulemaan, että sitä niin kun tekemistä puhtaasti vaan riittää sen verran paljon, että ja varsinkin sitten känväylän asetuksien hakemista, että me saadaan se känväylän näppis toimimaan niin kuin pitää esimerkiksi ja kaikki tämmöiset. Tuostakin nyt on vielä
Sitten näyttö on omassa väylässään ja näytölle tulee kaikki moottoriohjauksen tiedot, että saadaan siihen moottorilämmöt sun muut tarpeelliset tiedot, niin, niin se on vielä asettamatta ihan täysin itse asiassa tässä. Joo, ja nyt mä päästän sut nyt jatkamaan töitä, että me käydään sitten vähän tarkemmin läpi, mitä kaikkea anturia tuolta löytyy, että meillähän nyt tosiaan, mä uskaltaisin sanoa, että ei ole Suomen skenessä sellaista autoa, missä olisi yhtä paljon anturointia kuin meillä. No se saat vähän karata. Tuo ei ole oikein mikään maailman paras idea mennä ilman kuulosuojaamia kuvaamaan tuohon oven suuhun. Kuulosuojelma tottalla. Satana, että otti korviin. Tuo muuten vähän huutaa tuo hukkaportti. Sitten kun se ihan ampui pari kertaa liekin perään. Auto on säädetty vaiheeseen 1. Eli me ollaan sillä tolalla, että me pystytään lähteä reenaamaan. Poissa tolaltamme. Paitsi tässähän nyt kävi semmonen homma, että joku on koskenut tehostajapumppuun ja joku on unohtanut ohivirtausventtiilin männän sieltä, niin se on ihmeteltiin, kun ei ilmaannut ollenkaan ja öljy kyllä virtasi niin perhana hienosti, mutta ei se ilmaantunut, niin se on vaan pyörittänyt siellä säiliössä sitä. Odotellaan uutta pumppua, kiitoksia Santerille nopeasta palvelusta. Niin. Ilmeisesti nyt tuli pumppu pihaan, niin heitetään se tonne paikoillensa. Sitten toivottavasti päästään lähteä jumalatonta kyytiin Lapualle. Selvistä lyykin. No, kypärä ja hanska toi. Onko ne tärkeä? Tuliko ne Bemarin kyyti? Juu, ne on tuolla printerissä. Joo. Siinä on vähän se keskeytyi se. Meinaa olla vähän lipoosta.
Sami saa ottaa viimeiset mehut pihalle. Autolla on aivan järkyttävät menohalut. Ei siis... Loppuu voima. Tuolla se pääsee nyt työntämään ihan siis... Ei mitään rajaa. Ja nuo etufillarit oli ihan siis nappi. Ihan tajuton pito. Se oli se. Kiitos 3,5 kuukaudesta.